Kamerakin on säijetty ja terve vaan teille sinne katsojapäähän. Auto on saatu maalattua viime jaksossa ja se on nyt tuolla naapurin tallissa, koska täällä voi tulla vesisaihe ihan koska vaan ja minun piti alkaa ovia nyt maalaamaan. Ja minä nyt hioin tuossa ulkona vielä kertaalleen, että niistä tuli tavallaan kunnolliset. Ehkä siellä muutama vielä nyppylä ja näppylä on, mutta kelpaa varmasti mulle. Tarkoitus on alkaa nyt puhistamaan ne ja sen jälkeen lettää niihin läpi hiottuihin kohtiin epoksi, tuo 1K-epoksi, ihan muutama pikkukohta. Mutta katsotaan, jos tässä jaksossa saataisiin sitten niin sanotusti nuo loput isot osat maalattua, niin pääsisi pikkuhiljaa kokoamaankin tuota autoa. Mutta mennään asiaan. Ollaan seuraavassa päivässä ja aamussa. Minä tosiaan maalasin vielä toisen semmoisen suht märän kerroksen ja sitten vielä sen pölykerroksen näihin päälle. Ja nyt nämä näyttää suht hyviltä. Muutama lommokin näkyy olevan jäänyt tuonne esimerkiksi 2 tommosta, jotka tulee nyt näkymään kyllä sieltä. Noita nyt en jaksa alkaa enää korjaamaan. Ja muutamia tämmöisiä pieniä kohtia, niin kuin tossa peilaa. En tiedä näkyy kuinka hyvin kameraan, niin ne tulee kaikki nyt näkymään tuolta alta. Me tosiaan nyt pyyhinnemätillä täkkirätillä, näissä ei hirveästi pölyä ole tuon maalauksen jäljiltä niin kuin tuossa maalissa, mutta täällä nyt näkyy muutamia semmoisia laskeutuneita pölyhiukkasia, niin me pyyhkäsen ne pois ja alan lakkaamaan nämä sitten. Ja sitä lakkausta nyt oli näköjään ihan turha kuvata, kun se menee ihan sumuseksi tämä koko koppero, niin katsotaan sitten kuinka onnistuko me saan tämän lakkauksen nyt tästä valmiiksi. Ovet olisi nyt lakattu 2 kertaan ja liika itsevarmuus kostautui ja kauheat valumat tuli tähän yhteen oveen. Tai no kauheat. Tuossa listan alla menee koko matkalta valuma ja sitten on tossa yksi aika isokin valuma. Ja oli pakko vettää nämä toiseen kertaan vielä, kun mä aloin toista puolta maalaamaan ja sitten käänsin tuon oven ja katsoin tältä puolelta, että oho, sillä on vähän valumia. No, sitä oli sitä pölyä jo täällä niin paljon tuolla, että oli pakko vettää tämä vielä toiseen kertaan, niin nyt siinä nyt on tommoset valumat ja no, parempi se, että se on märkä kuin että se on kuiva. No nyt on suht kenties helppo hioa pois nuo, mutta jonkun verran jälkitöitä täytyy tehdä näihin oviin, että
niistä hyvät saa. Tuollakin näkyy hirveät appelsiinit nyt tuossa kohdassa, mutta kyllä me suht koht tyytyväinen tähän olen, kuitenkin tähän mitä tästä tuli. Tosiaan jälkitöitä noissa ovissa riittää melko varmasti, eli ne pitää vesihioa nyt ja sitten, ei nyt ihan kaikkia, mutta tuo takalunkkan yläosa on semmonen, missä näkyy olevan nyt valumia ja tosiaan tuo toinen takaovi on aivan hirveässä kunnossa. Mutta kuten sanottu, parempi se on märkänä kuin että kuivana. Helpompi sitä on hioa pois tuota lakkaa, kun että laittaa lisää. Mie varmaan nyt kokoan kuitenkin nuo ovet, kun niihin tulee melko varmasti naarmuja joka tapauksessa, kun me laitetaan kokoamaan. Niin me joudun ne kuitenkin niin sanotusti kiillottamaan vielä sen jälkeen, kun on ne koonnut. Ja koko auton kuitenkin kiillottamaan, että me saan siitä semmosen hienon, niin kuin se pitäisi olla. Toki ei tuo nyt pinta pahaa ole noissa, mutta nyt kun me toisella kerroksella en uskaltanut vettää taas niin märkää kerrosta kuin ensimmäisellä kerroksella tai kierroksella, niin nyt niihin jäi semmonen enämpi, ei nyt appelsiinimainen pinta, mutta semmonen aaltoileva pinta, eli ei tullut semmonen kunnon peili, tai no peiliä, et sitten nyt saakkaan peiliä tuolla, mutta taas oppi lisää. Mistä se johtuu se lakan määrä, niin melko varmasti siitä, että minä säädin tuon ruiskun nyt, kun se oli kannupaikallaan 2 paariin, ja viimeksi minä säädin sen ilman kannua 2 paariin. Se laskee sen paineen kannun kanssa semmoiseen 1,7 suunnilleen. Ja muuten suunnilleen samoissa sääjöissä oli tuo ruisku, niin se vaan pukkaa sitä lakkaa nyt vaan niin paljon enämpi tuosta ulos, että olisi tänne nopeampaa vettää. Mutta samaa tahtia ja mitä tehin tuon korin kanssa, niin tässä on sitten lopputulos. Mutta taas opittiin lisää. Näitä käypii ilmeisesti ihan maalareillekin joskus. Ja minä en mikään maalari ole. Mutta eipä siinä, aletaan varmaan seuraavaksi sitten kokoamaan näitä. Tässä nyt jonkun aikaa varmaan menee ennen kuin ei saanut alettua kokoamaan. Että muutama päivä varmaan vierähtää ennen kuin ne pääsee niitä kokoamaan. Mutta seuraavaksi varmaan kootaan niitä sitten. Siellä se antennikin vihdoin ja viimein on, vaikka se oli aika taistelu saada sinne paikalle. Oli tosiaan, olisi ollut helpompi, kun olisi vain käyttänyt suoraan tämän kylkiposken auki tästä, niin olisi päässyt tuonne laittamaan. Mutta kun minä en sitä käyttänyt kunnolla ensiksi auki, niin oli vähän hankala saada se sinne. Mutta nyt me on laittanut kuitenkin tuon takalistankin jo tuonne ja takakylkipalaset on kiinni ja keski P-pilarin kaikki muovit on paikallaan ja tiivisteet on tosiaan laitettu kaikki kuten näkyykin. Ja seuraavaksi olisi sitten tuon äänieeriste bitumin laitto tuohon pohjaan ja varmaan sen laitan niin molemmin puolin tuohon keskelle ihan kokonaan ennalla tunkemaan sille mitään merkitystä, kunhan siihen sapii vaan sen kaijun pois. Samoin kuin tässähän ei ole edes ollutkaan, niin minä varmaan tähänkin laitan. Tämä on aika semmoinen peltinen nyt olemassa, niin tuon saa pois tuosta, niin sekin vaimentaa tosi paljon tätä. Ja tämäkin on semmoinen peltinen. Tosiaan tuollahan ei niin sanotusti, sehän ei vaikuta siihen äänien tuloon sisälle kauhean paljoa. Eli mulla on täällä sitten tätä niin sanottua äänieeristemattoa erikseen, tätä, mitä tämä nyt on, palaa tuommoista vaahtomuovia. Ja mulla on tuolla ne vanhat, niin minä käytän noita nyt
sapluunana siihen, että me leikkaan nuista semmoiset palaset. En tiedä liimaanko ihan kokonaan kiinni vai en, mutta sen nyt näkee sitten kuinka ne alkaa pysymään. Nämä 2-senttiset tulee tosiaan tuohon lattiaan ja tämä senttinen, mikä mulla tässä on, oli tarkoitus laittaa tuohon vaihekepi ja tuon käsijarru kohan tai tuon tunnelin tuohon kohtaan. Siinä olikin tuommoinen ohkaisempi. Voi olla, että joudun liimaamaan, koska nuohan ei ole ollut liimattu, mutta ne on huomattavasti taipusampaa kuin tämä näin. Toki kyllähän ne varmaan sillä pysyy ehkä ilman leikkaamistakin, mutta eikä liimaamistakin, mutta täytyy nyt katsoa sitten, että minkälainen homma se on, kun saapi sen maton tähän päälle sitten laitettua, niin siitäpä se sitten näkee. Mutta eipä siinä, täytyy alkaa vielä kertaalleen rasvanpoistolla pyyhkimään tuo kuitenkin ennen pitumia, ja minä on sen kuitenkin imuroinut jo ja pyyhkinyt veellä ja vielä imuroinut. Niin luulisin, että se on sen verran puhas, että siihen pystyy nyt sen laittamaan sitten. STP:n eristeet on nyt, tai pitumit on nyt laitettu tuonne, ja seuraavaksi pitäisi periaatteessa alkaa laittaa nuita, mutta minä tuossa kaivoin arkistojen aarteita, ja minä löysin täältä tämän minun muutama vuosi sitten hankitun vahvistimen liitossarjan, vai miksikä tuota nyt sanotaan, niin minun täytyisi nuo johot nyt vettää. Siellähän on virtajohto ja herätä piuha ja varmasti tuo RCA-johto, ja mitä onko siellä nyt oikeastaan mitään muuta. Ehkä siellä ei oo. Mutta me vään tuon piuhan nytten sillä lailla, että tälle puolelle tuon virtajohon ja tuolle puolelle tuon RCAn. Minun teiniaikoina oppima sääntö on se, että pitäisi RCA vettää toiselle puolelle kuin virtajohto. En tiedä, päteekö se enää nykypäivänä, nuohan on tietenkin vähän kehittynyt siitä. Tai ne on kehittynyt, mutta onko niissä erilaiset suojaukset tuossa RCA-johoissa, mitä siihen aikaan on ollut. Mutta eipä siinä meillä on nyt vetävä samaan nuo johot tuonne, ja tuolta tosiaan akulta tulee virta ja pitäisi mennä tuonne perälle. Palat on leikattu ja katsotaan nyt sopiiko tämä tuon mallin mukaan tehdä. Kai siinä me pyyhiä tuon rasvan poistolakin tuosta ja lisäsin itse asiassa tännekin STP-pitumia, niin katsotaan kuinka tämä onnistuu. Kyllä me joudun tämän nyt liimaamaan tähän kiinni, mutta kyllä se siihen pitäisi periaatteessa mennä. Saa nähdä miten se onnistuu. Ainakin hyvä oloinen liima tuntuisi olevan. Varmaan tarttuu sitä joka paikkaankin. No. Millä helvetillä se tuon sattusta? Ei jumalauta. No ei oo todellista. Ja puhelin soi. Hän kerkeä vastaa. Ei kerkeä vastata, on niin nopeita. Ei helvettiä. No nyt se on pois sen koko paikasta. Joka päikästä. Saa nähdä miten me kävi tämän kanssa. Hän tarttuu joka paikkaankin.
sisusta alkaisi olemaan niin sanotusti kasassa ainakin. Matot on laitettu lattiaan ja oikeastaan kaikki niin semmoinen on koottu. Tuotahan minä voi vielä kootakaan tuota etuossaa tosta, koska minun täytyy tuo jarrutehostaja laittaa ja muutenkin käydä tuolla vielä katsomassa tuota, mutta muuten tämä alkaa olemaan. Mä sain nuo matokki jo paikalleen ja täytyy nyt vielä vähän pestä ainakin noita niin sanottuja kuramattoja tuosta. No sisämatot minä on pessytkin jo kesällä tuossa ja saatiin tosiaan nyt kaikki nuo vanhat eristeet pois, mitkä haisee ihan hirveälle, niin luultavasti saapii tuon hajuukin tuosta pois tuosta autosta. Näissähän on semmoinen ominaishaju ollut aina näissä vanhoissa vehkeissä. Mutta mä aloin tosiaan kaikki sain nämä koottua ja aloin vihdoin ja viimein, että me laitan tuon passokoteilon tuonne noin, niin sehän ei mahukkaan sinne. Vanhan pitäisi periaatteessa mennä tuonne, mutta se on nyt 10 senttiä liian korkea, niin sehän ei sinne mahu. Ja postasin tuossa Instagramiinkin kuvaan tästä hommasta, tästä minun epäonnistuneesta asennuksesta, niin joku siellä kommentoi, että ilmeisesti se näissä synkroissa on korkeammalla tuo lattia, mutta en sitä ihan täysin osta sen takia, että täällä ei minun mielestä ole niin kuin tavallaan täällä takana, siis tossa kohdassa, ei tuolla ole alla mitään. Tuohonhan tulee tuo törmäyspalakin se rauta tuonne kiinni, minun tapauksessa koukku. Niin minä nyt en siinä näe tavallaan, että miksi se olisi tehty. No ehkä se on tarkoitus ollut tehdä siitä pikkusen erilainen. Mutta kun ajattelee, että se kolmiokin tulee tuohon ihan samalla lailla. Kenties se on vähän eri lailla, että se voi olla, että se on tasaisempi niin sanotusti täältä ja menee tuoltakin tasaisemmin kun tankkihan tässä on kyllä erilainen vissiin kuin normaalissa minun mielestä vähän sen. Mutta ei sille nyt voi mitään. Miettää tehdä itse sitten tuommoinen kunnollinen, mikä sopii tuonne. Minä tästä saan kuitenkin tavallaan tämän mallin jokseenkin. Tuon varmaan tosta vähän ottaa palasen pois, mutta sillä nyt tulee hirveästi merkitystä. Minä koitan tehdä sitä niin sanotusti litroissa samaan kokoisen kuin mitä tuu on. Tuommoista sinne 8 litrainen, niin minä luulen, että minä saan tuosta, kun minä vähän sen tehdä eri malliseksi, niin minä saan sitä 8 litraisen kyllä tehtyä suljetun koteilla. Mutta semmoista. Seuraavaksi minä varmaan jatkan tässä tuon ovien kanssa, eli alan kokoamaan noita ovia tänne paikalleen. Nostelen nuo tuohon paikalle ja kokoan. En tiedä sitten, jaksanko kuvata sitä sen kummemmin. Perus nyt oikeastaan ole mitään hirveästi kuvattavaa noissa ovissakaan. Katsotaan sitten, kun minä olen saanut ainakin jonkun paikalle. Sen verran pakitan, että en lakkaanota ovia ihan vielä laittaa. Minä laitankin nämä jarrusatulat nyt tuonne taakse paikalle, niin minä saan käsijarrun pelaamaan ja minä pystyn tätä autoa pukkaan tuohon ulos, jos minun tarvitsee ja panna se käsijarru kuitenkin päälle, että tarvitsee aina tuon lautien kanssa värkätä. Minä tosiaan maalasin nämä ja näistähän tuli aivan hirveän väriset sillä ensimmäisellä kerralla, kun minä maalasin. Minä kävin sitä samaa väriä nyt sekoittamassa niin uudestaan, siis pigmentoimassa uudestaan, pantiin vaan pelkkää mustaa siihen lisää, niin nyt siitä tuli tämmöinen kahvinruskea, ja minusta tämä on aika viksun näköinen. Mutta tosiaan se kaikki punaisuus, se toffeemaisuus lähti nyt näistä pois. Nyt on tommoset mukavan kahvinruskeat. Mutta minä heitän nyt nuo paikalleen, en kuvaa, koska ei tuossa nyt oikeastaan kaasti pysty edes kuvaamaan. No niin, nyt alkaa auto näyttää jo autolta. Me käytiin sitä tuossa ulkona jo vähän kattoen, että kun siellä asettaa vettä, että pysyykö tuo vesi tuolla auton ulkopuolella, niin no sen nyt näkee sitten, kun se kunnolla tuolla vesisatteessa seisoo, niin pitääkö se vai eikö se pietä. Mutta ovet on nyt paikallaan ja sisusta on suht koht kasattu. Ovet on kasattu ja noiden ovien johtojen kanssa meni aivan hullun kauan aikaa. Mulla meni monta iltaa niiden kanssa, kun mä olin paskanut osa niistä liittimistä ja osa johoista oli edelleen poikki, vaikka monta kertaa olin käynyt jo läpi nuo ovien johtosarjat, mutta nytpä ne pitäisi olla kunnossa. Pahveja en tosiaan laittanut vielä paikalleen sen takia, että pitää nyt katsoa, että miten noiden ikkunoiden kanssa tekee, että tummennanko minä ne kaikki nuo ikkunat, nuo etulasikki. Takaikkunat minä luultavasti kuitenkin tummennan, että minä laitan sinne joku 30 tai 20 vähän nyt pitää katsoa, että minkälaiset näyttää niin kuin parhaimmalta. Ja kuitenkaan ihan tummia minä niistä halua.
Mutta nyt minä pukkaan tuon auton varmaan ulos ja alan sitten tässä hiomaan noita lokasuojia. Ja tuo takaluukku meni uusiksi, tai nyt ihan kokonaan uusiksi, mutta sieltä paistaa vähän pohjamaalit läpi, niin me joudun sitä vähän korjaamaan nyt ainakin. Ja sitäkin joutuu varmaan hiomaan kokonaan ja käymään läpi tuon, että joutuu lakkaamaankin uudestaan, mutta toisaalta nyt ei haittaakaan, vaikka se joutuu lakkaamaan uudestaan, koska siinäkin on valumia aika reilusti. Mietin, että tuliko tässä nyt videossa hirveästi taas mitään tekemistä tässä videossa, mutta tämä on aina välillä tämmöistä. Mie en jaksanut sisustan kassaamista hirveästi kuvata tai ovien laittamista, kun ei niissä nyt oikeastaan mitään jännää ole. Muuta kuin se, että aivan hulluna niihin meni aikaa. Nytpä se on kuitenkin niin sanotusti vesitiivis. Mie teippasin vaan tuon vanhan luukun vanhan luukun panin paikalle ja teippasin siihen höyryslukumuovia ikkunalasiksi tai sillä, että pysyy vesi ulkopuolella. Niin. Saa nyt nähdä, se minua tässä eniten epäilyttää, että pitääkö se vai eikö. Mutta varmaan seuraavalla kerralla ollaan taas tämän maalauksen parissa. Täytyy maalata nuo kaikki pikkuosat ja muut jutut, mitä tässä nyt on vielä maalaamatta, niin saisi sitten pikkuhiljaa kassaantua koko auton ja moottoria alkaa laittaa paikalle. Mutta tämä video oli tässä ja nähdäänpä sitten taas ensi kerralla. Ei siinä. Morjens!